Mahtavaa, että olet täällä. Näytät tosi tyylikkäältä vielä. Ja kerro hieman päätuomarin hommasta. Miten esimerkiksi koulutetaan ihminen päätuomariksi? Mitä se vaatii? Se vaatii tuomarikurssin. Järjestetään Suomessa vähän niin kuin tarpeen mukaan ajoittain. Ja käytännössä semmoinen 4-5 tuntia käydään läpi sääntöasioita ja sen jälkeen on sitten tentti asioista. Jos osuu tarpeeksi monta vastausta oikein kysymyksiin, niin sitten saa snookerituomari tutkinnon suoritetuksi ja sen jälkeen on tason 3 tuomari. Okei, eli siinä on eri tasoja. Joo. Minkä verran tasoja siinä? Käytännössä 3 tasoa. Sitten taso 3 ja sitten kun olet 2 vuotta tuomaroinut tasolla 3, niin sitten voit pyrkiä taso 2 tuomariksi. Ja sitten tasolle 1 vaatii taas lisää. Että mikä taso sulla on? mä oon tällä hetkellä taso 2. Et sitten toki tuonne ammattilaispuolen hommiin, niin niillä tasoilla ei sinne tunnu olevan merkitystä. Et sinne on semmoinen Q-School-niminen tapahtuma, mikä on tuossa keväällä aina MM-kisojen jälkeen, missä karsitaan pelaajia aina seuraavan vuoden ammattilaiskiertueelle. Niin sinne samaan turnaukseen World Snooker kutsuu tuomareita sitten eri maista ja sitten siellä esitettyjen otteiden perusteella on mahdollisesti sitten ottaa tuurille mukaan. Ja on päässyt itse tänä vuonna, on ollut nyt ekaa kertaa noissa main tuurin kisoissa pari kisaa ja nyt on tuossa missä pääsee? Elokuun lopussa oli European Masters Saksassa ja nyt sitten lokakuun alkupuolella toi English Open Lontoon lähellä Brentwoodissa pelattiin. Siellä alkaa olla ihmisiä hulinaa sitten. Juu. Ladies and gentlemen, Neil Robertson!
not about us. It's about all you guys that have paid the money. As long as you can go away from here and say that you've had a good night, me and Neil's done our job, so that's the biggest thing for me. First of all, want to go to shootout, but you chose Tampere. It was pre-booked to go to Australia and miss a couple of tournaments back in England. So there was always the opportunity to come here and play in this just absolutely amazing venue, amazing fans. Something I'll always remember, because this venue is like, I never expected anything like this at all. These are the sort of memories why you play the game, you know, to travel around the world and see different cultures, different places. Mark Selby and Neil Robertson. Big applause for boys. And after a while, That was the last VIP people who have those VIP tickets, we can go a little back. Some of you guys, maybe you can have a little word or anyway get some signatures, so I don't even know what. But let's meet